Tervetuloa seuraamaan tätä live-lähetystä täältä Porvoosta, Näsinmäen hautausmaalta. Kohta Helsingin hiippakunnan piispa Teemu Laajasalo vihkii tämän hautausmaan uusimman laajennusalueen käyttöön. Minä olen Simon Lampenius ja toimin Porvoon seurakuntayhtymän viestintäpäällikkönä. Välkomna, alltså med att till den här direktströmningen och följa med invigningen av det här nya området här på Näsebackens begravningsplats i Borgo. Byggnadsarbetena av det här området inleddes i maj 2020 och det har gjorts helt enkelt av den orsaken att antalet gravplatser håller på att ta slut. Laajennus on tarpeellinen, koska hautapaikkojen määrä alkaa loppua. Uuden alueen myötä hautausmaalla on tilaa vielä 500 urnahautapaikalle ja 700 arkkuhautapaikalle. Työt aloitettiin toukokuussa viime vuonna ja ensimmäiset urnat haudataan täällä kesällä. Idag är det biskop Teemu Laajasalo från Helsingfors stift som inviger den här utvidgningsdelen här på begravningsplatsen. Vihkimiseen osallistuvat myös Borgo Svenska Domkyrkoförsamlingen kirkkoherra Matsi Lindgård, Porvon suomalaisen seurakunnan kirkkoherra Pontus Salmi, Porvon seurakuntayhtymän hallintojohtaja Sari Mankinen, hautaustoimen päällikkö Markku Blum ja läänin rovasti Juha Ilonen. Kanttorit Reidar Tolander ja Kaisa Sidorov sekä hiippakuntasihteeri Hanna Remes vastaavat vihkimisen musiikista. Välkomna alltså att följa med den här direktströmningen här från Näsebackens begravningsplats. Tervetuloa! Och den heliga andens namn. Amen. Herren är vår hjälpare. Han som har skapat himmel och jord. Rakkaat seurakuntalaiset, olemme kokoontuneet vihkimään tätä Näsinmäen hautausmaan laajennusosaa. Raamatussa meitä kehotetaan ottamaan kiittäen vastaan kaikki, minkä Jumala on luonut. Näin teemme, kun tämä hautausmaan laajennusosa pyhitetään Jumalan sanalla ja rukouksella. Herra, hän neuvoo minua. Yölläkin
niin kuulen sisimmässäni hänen äänensä. Minä pysyn aina lähellä Herraa. Kun hän on oikealla puolellani, minä en horju. Minun sydämeni iloitsee, mieleni riemuitsee. Minun ruumiini ei pelkoa tunne. Sinä et hylkää minun sieluani tuonelaan. Et anna palvelijasi joutua kuoleman valtaan. Sinä osoitat minulle elämän tien. Sinun läheltäsi on ehtymätön ilo. Sinun oikealla puolellasi ikuinen onni. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Niin kuin oli alussa, nyt on ja aina. Iankaikkisesta, iankaikkiseen. Amen. Jumalan edessä mieleni hiljenee. Hän antaa minulle avun. Kuulkaamme Jumalan sanaa Jobin kirjasta. Minä tiedän, että lunastajani elää. Hän sanoo viimeisen sanan maan päällä. Ja sitten, kun minun nahkani on riekaleinen ja lihani on riistetty irti, minä saan nähdä Jumalan, saan katsella häntä omin silmin. Ja silmäni näkevät, hän ei ole minulle outo. Tätä minun sydämeni kaipaa. Jesajan kirjasta, katso, minä luon uuden taivaan ja uuden maan. Menneitä ei enää muistella, ne eivät nouse enää mieleen. Ei, vaan te saatte iloita ja riemuita aina ja ikuisesti siitä, mitä minä luon. Läsning ur första Korintierbrevet. Solen har sin glans, månen sin och stjärnorna sin. Ja, alla stjärnor har olika glans. Så är det också med de dödas uppståndelse. Det som blir sått förgängligt uppstår oförgängligt. Det som blir sått föraktat uppstår i härlighet. Det som blir sått svagt uppstår fullt av kraft. Hebrealaiskirjeestä. Jumalan kansalla on siis yhä sapattijuhla edessään. Se, joka pääsee levonmaahan, saa levätä kaikkien töidensä jälkeen, niin kuin Jumalakin työnsä tehtyään. Pyrkikäämme siis kaikin voimin tuohon lepoon. Johanneksen evankeliumista. Jeesus sanoo, totisesti, totisesti, se joka kuulee minun sanani ja uskoo minun lähettäjääni, on saanut ikuisen elämän. Hän ei joudu tuomittavaksi, vaan hän on jo siirtynyt kuolemasta elämään. Totisesti, totisesti, tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin kuolleet kuulevat Jumalan pojan äänen. Ne, jotka sen kuulevat, saavat elää, sillä isä, elämän lähde,
on tehnyt myös pojasta elämän lähteen. Isä on myös antanut hänelle tuomiovallan, koska hän on ihmisen poika. Älkää ihmetelkö tätä. Tulee aika, jolloin kaikki, jotka lepäävät haudoissaan, kuulevat hänen äänensä. He nousevat haudoistaan, hyvää tehneet elämän ylösnousemukseen, pahaa tehneet tuomion ylösnousemukseen. Hyvät ystävät, bästa vänner, tällä hautausmaalla vierailevat ihmiset kutsuvat tätä paikkaa usealla eri sanalla. Ensinnäkin tämä on hautausmaa, begravningsplatz. Hautausmaa-sana viittaa maa-alaan, johon haudataan. Hautausmaa on sanana käytännöllinen kuvaus siitä, mitä täällä tapahtuu. Sana jää kuitenkin sellaisenaan vajaaksi. Se ei kerro kaikkea. Hautausmaa ei ole vain vainajien säilytystä varten. Toinen nimitys tälle alueelle on kirkkomaa. Ruotsinkielinen nimitys kuvaa tätä Näsinmäen hautausmaata ja sen laajennusosaa myös vielä paremmin. Kyrkogård. Hautausmaan levollisuus ja kauneus viittaavat puistoon tai tarhaan. Den vackra och välskötta kyrkogården har nu på ett respektfullt sätt utvidgats. Att vandra här skänker ro i själen och tankarna söker sig från vardagen och dess små bekymmer mot evigheten. Det svenska ordet kyrkogård ger en bättre bild av det betydelse denna plats har. Tälle hautausmaalle on haudattu myös kansallisrunoilijamme Johan Ludvig Runeberg. Runeberg on kirjoittanut runon, joka löytyy virsikirjastamme. Se on suomenkielisen virsikirjan virsi numero 490 ja ruotsinkielisen virsikirjan numero 492. Mä silmät luon ylös taivaaseen ja lyfter ögat mot himmelen. Virren neljäs säkeistö kuuluu. Ja eren planta uti din gård för evigheten uppdriven. Ja var knappt till när i faders vård. Oot dei ja redan blev given. Mä taimi olen sun tarhassas ja varten taivasta luotu, sun armollisen huomahas jo syntymästäni suotu. Den kristna läran säger att vi är skapta för ett evigt liv i himmel. Fasten vårt liv här på jorden är edligt, får vi leva vidare i Guds himmelska trädgård. Där, i hans nåderika vård, som famnat oss sedan födelsen, är vi också efter att vi slutat våra dagar här på jorden. Vi förblir, som det står i psalmen, en planta uti hans gård. Rakkaat ystävät, hautausmaa ei ole kristitylle kuoleman, vaan elämän merkki. Hautausmaa on maa, joka muistuttaa taivaasta. Se on paikka, joka julistaa lopullisuudesta, mutta ei kuoleman, vaan iankaikkisen elämän. Olkoon tämän hautausmaan kauneus muistutus iankaikkisen elämän kauneudesta. Antakoon tämän hautausmaan rauha lupauksen iankaikkisen elämän rauhasta. Ja todistakoon tämän hautausmaan kivet siitä, että kivi on vieritetty haudan suulta, kuolema on voitettu. Amen.
minut lunastanut. Siihen tyytyy sieluni, hän on armon lahjoittanut. Jeesukseni kansasan, elää, käydä, kuolemaan. Världen skong och tidens flykt sättar spår ner oss alla. Men åt Jesus kan vi tryggt våra öden anbefalla. Om en allt förvandlas här, Jesu namn vår lösenar. Jesus, uskon sitellan, sinun olen yhdistetty. Toivo kirkas elävä, taivaaseen kiinnitetty. Kuolema ei minua kädestäsi erota. Prisad vare du, Herre, vår Gud. Allt som du har skapat är gott. Lovat vare Herrens namn, nu och för evigt. Från öster till väster ska Herrens namn bli prisat. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, tämän hautausmaan laajennuksen rauhan, lohdutuksen ja toivon paikaksi. Må Gud den treenike Fadern och Sonen och den heliga Anden välsigna denna begravningsplats. Amen. Låt oss be, rukoilkaamme. Herre vår Gud, inför dig är alla levande och din trofasthet varar från släkte till släkte. Vi ber dig, låt denna begravningsplats bli en tillflyktsort där vi omgivna av saknad, sorg och död kan förtrostna på din nåd. Me kiitämme sinua kaikista niistä ihmisistä, jotka ovat olleet suunnittelemassa, rakentamassa ja kaunistamassa tätä hautausmaata. Auta meitä vaalimaan tätä paikkaa rakkaudella ja kunnioituksella, niin että se todistaisi ikuisesta uskollisuudestasi. Anna rauhasi niille, jotka lasketaan tähän hautausmaahan odottamaan ylösnousemuksen aamua, ja anna ikuisen valosi loistaa heille. Lohduta heitä, jotka muistavat täällä rukouksin läheisiään. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Vi ber Herrens bön, kukin omalla äidinkielellään. Fader vår, som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem och skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Kiitos nyt Herran, hän korkeaa.
korkein on kuninkaamme. Pyhänä soikoon nimensä veisatessamme. Oi kristityt, kartalla mielellä nyt, soikoon hallelujamme. Herren morgun varelo songen far för oss blivi, som för vår synd har sin son upp på korset utgivi. O Kristi jord, leder med ande och ord, hem till det eviga livet. Kära församling, rakkaat seurakuntalaiset, vi har nu genom Guds ord och bön invigt denna begravningsplats. Låt oss minnas Guds löfte i skriften. Katso, Jumalan asuinsija ihmisten keskellä. Hän asuu heidän luonaan ja heistä tulee hänen kansansa. Jumala itse on heidän luonaan. Ja hän pyyhkii heidän silmistään joka ainoan kyyneleen. Kuolemaa ei enää ole. Ei murhetta, ei valitusta eikä vaivaa, sillä kaikki entinen on kadonnut. Herren välsigne er och bevara er. Herren låtte sitt ansikte lyse över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give en frid. I faders och sones och den heliga andens namn. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Aurinko loistaa.